Iisakki, hei, meillähän on tämä ekosysteemisopimuksen hankehaku auki nyt. Koska se päättyykään? No, ekosysteemisopimuksen hankehaku päättyy 18. marraskuuta, joten siihen mennessä pitää hakemukset jättää. Minkä tyyppisiä hakemuksia me halutaan? No, tämän älykkäästi uudistuvan teollisuuden painopisteen alla toivotaan hakemuksia tähän kestävän logistisen keskittymän rakentamiseen Seinäjoelle. Ja mielellään nähtäisi, että TKI-toimijat yhdessä yritysten kanssa olisi näitä tulevaisuuden ratkaisuja rakentamassa. Ja lisäksi hakemuksia kehittämään Seinäjoen alueen TKI-toimintaa alueen teknologiaklusterissa. Ja me mielellään sparrataan, että olkaa ihmeessä yhteyksissä. Ja lukekaa tästä hankehausta tarkemmin. Meillä on tämmöinen toimenpidetaulukko, josta löytyy konkreettisemmin näitä ideoita hankehakuun. Ja me jäädään nyt täällä innolla Iisakin kanssa odottamaan hyviä hakemuksia. Kyllä.